Okei, nyt ollaan päästy alkuun. Näin Kiara puhuu. Nyt joku on vihanne siitä, miten Kiara puhuu ihmisille. Me otetaan selvää. Me tiedetään, että Kiaralla on tapana puhua rumasti. Katsotaan, miten rumasti se puhuu. Oho, ei mun tänne tätä pitänyt laittaa. Katsotaan, miten rumasti se puhuu. Mä omasta mielestäni laitoin siinä kyllä äänet, mutta en vissiin laittanut. Vittu on ja toi nippeli. Vitu Pirita on vitun huora penikka. Panu helvetti. Toi vitu poista. Pirita panu helvetti. Teppolive, verokarhu alle ja ahmeli. Ahmeli tai ählämit vittu. Panukaan vittu ihan oikeesti. No toi ei tee mitään. Panukaan vittu. Homo. Hetkinen. Huoran penikka. Ählämi, homo, ollaan jo kuultu. Tuosta se on mennyt aikaa. 18 sekuntia, okei. Okay. Aikamoisella volyymilla. Aikamoisella volyymilla. Ollaan 100% epäkorrekteja, mutta hei. Eikö tämä nyt ollut, tämä varmaan ei tullut meille kovin yllätyksenä ottaa huomioon, että kun me kuultiin viikko sitten Kiaran ja Tepon ensitapaaminen livestä tai vastaavaa, niin Tepon kaverihan oli vähän tämmöinen, ja minä siinä jopa itse vähän mietin, että koska tämä Tepon kaverin käyttäytyminen Tepolle julkisesti okei, niin mikä on Tepon lähtökohta? Kiaralta mä en odottaisi ählämikommentteja, niin kuin en missään nimessä. Tuntuu riman alitukselta Kiara, olen vähän pettynyt. Etenkin koska Kiara on hyvin tämmöinen. Se oli närkästynyt siitä, että se ajatteli, että Teppo ja Tepon kaveri on rasisteja. Niin tämä tuntui nyt Kiaralta vähän niin kuin riman alitukselta, vaan kiinnostaisi tietää, että millaista diskurssia nämä käy keskenään liven ulkopuolella. Niin, tuo nimi oli joku vitu. Mitä on missannut? Sä oot missannut kaiken. Meillä on enää aiheena Kiara ja kumppanit. Ahlam. Ja mikä vitu salami, jalami, jamal. Vittu, menkää vittu. Ketä ei kiinnosta oikeasti. En toivissa, että ne jäävät siis muita. Okei. Perkele, kun kahvi maistuu kahvilta nyt, kun juo tuoretta kahvia. Herranen aika. Tuolle, kun juo päivän vanhaa kahvia, niin tuore kahvi maistuu paljon enemmän kahvilta. Jessus. Okei, Kiara ja Teppo elokuva. Mä rakastan elokuvia. Nyt katsotaan elokuvaa. Elokuva-ilta. Mä rakastan elokuvia. Tämä on lyhyt elokuva päähenkilöinä. Kiara ja Teppo. Noin 7 minuuttia kestää. Nauttikaa tästä minun kanssani. Annetaan välikommentit tarvittaessa jos teillä on alkoholia, niin juomapeli aina kun Kiara sanoo vittu legit, puu kevennistä tai rasisti. Säännöt selvät. Arvostellaan elokuva jälkikäteen sitten kanssa. Joo, se ykkösen. No niin, ja te teette elokuvan tästä, kun me nähdään eka kerta. No niin. Let him cook! Let him cook now! Let him cook! No ei nyt hyvin alkanut. Ykkösenä siitä. Hyi helvetti, hyi vittu. Siis mennäänkö Teppoa turpaa? Kyllä vai ei, chatti? Kuinka todennäköisyys on, että mennään Teppoa turpaa tänään? Noina. En mä sua ikinä löis. Vaikka sä haukkuisit mut pystyyn, en mä löis. Häkeillä väistä. Niin me tarvitaan. Mä voin näyttää sulle, mitä sä tehdään. Tuu kuvaa meidän ammattiviestä. Mä näytän sulle, mitä tulee. Niin näytä. Vanha hosteet rikkustuu koko ajan. Oikeesti mä kohta alan runkkaa tässä livessä, kun mua vituttaa. Ei lives ehkä, sulla on OnlyFans sitä varten, mutta niinku, en ole ikin kuulla, että mä alan runkkaa, kun mä pituttaa. Mutta niinku, tapansa hillitä itse rauhoittuu kaikilla. Ei, runkkaaminen on hassumpi tapa, se toimii. Mutta älä tee sitä livessä. Brother, Ei, mutta jos sä alat puhua härskeä, niin mä puhun sitä härskeä takaisin. Joo, mutta siis kun mua alkaa panetta, niin mä alan sit vasta puhua. Sitten me mennään teeksi sänkyyn. Tiedätkö, se on niin yksinkertaista. Nice. Laita musiikkia. Ei musiikkia. Miss videopelle? Laita musiikkia.
ensimmäinen lyönti tai kaksi lyöntiä siinä taisi olla. En ikin löisi. Heti löi. Runkkaus TBH on ihan ok tapa sale hallita vitutusta. No en tiedä, en ole kokeillut, mutta siis voi olla. Onpa Stepolla nätit silmät. Hänestä näkee, että hän on hymyillyt paljon. No on ihan mukavia piirteitä ihmisessä. Jaksaa. Ja juuri ekana. Laita kuulaa sille. Niin mitä? Teppo hymyilee, jos tykkäät kiharasta. Kuuletko toi upuvit raakit? Se on vittu vaan. Laita se. Epäonnistu. Missä mä pystyn yhdistämään tähän vittu perkele pellehelä? Niin häkeillä vittu. Hiassa muuten. Testa mun oikeesti. Mä oon ihan liti märkä täältä. Testa taas mitä persettä. Niin, no niin. Säätö se tulee olemaan. Kuvaatteko yhdessä OF? Kyllä se olisi niinku tarkoituksessa. Ei musiikkia. Ei musiikkia, ei musiikkia, ei musiikkia. Uudestaan. Ei musiikkia. Vittu osa käyttäytyy vittu chatissa, niin kyllä vittu vähän niinku silleen menee. Tai silleen hiffaansa. Vittu perseestä. Miks me, tai miksi me tehtäis kontsaa vittu ihmisille, jotka on vittu vammaisia? Vammaiset no, ihmiset. No niin, no niin. No niin, oliko nyt hyvä mieli? Oliko tyytyväisiä vittu chatti, hä? Saa henkeä, kun tää vitu kämppä on ihan oikeesti, tosta tulee bänni, tosta et sä näy siinä, on hiljaa vaan. Tää on ihan BTV. Anteeksi, mitä tossa just tapahtui? Eikä toi ollut orgaaninen hetki, please sanokaa, että ei. Herran aika. K18 live, K18 rappio live. Kansas katsoo, toinen vie nyt sinut lienyt. Kopeinen kuu! Ei mitään paskaa! Joo, joo, no niin, no niin! Jos sä oot paskaa, niin ei natsaa! Ei natsaa. Paljon sä kattojii? Ei musiikkia! Ja lysti ei loppu koskaan vittu, ymmärrättekö? Perkele! Arvo, kuka pistänyt viesti? Kevin Karu, entä oot sä Tepon limes? Yks Kevin, se virolainen Kevin. Vittu, kaikki Kevin! Ei musiikkia! Mä en kuvaa. Sä luokin sitä pieruhuumoria. Joo. Hei kuulta, mä en kuvaa. No niin, kuvaa. Rauha. No niin, hyvä. Joo. Niin piiro, pieruhuumori oli hauskaa komedia 2000-luvun alussa. Se ei oo enää. Antakaa mun olla. Pala hoppua. Hava hoppua. Ei musiikkia. Juu. Okei, joo, sun friendit vihaa mua, eiks niin? Ei vihaa. Se on ihan sama vittu. Kuuntele, ota tää vittu puhelin, mä lähetin vittu täältä. Viera, ne nyt lähti onneksi pois. Ja koska mä en ole mikään rasisti ja siis kaikki... Mä en oikeesti usko, että... Tai siis... Mä uskon, että Kiara on rasisti. Ei sen takia, että mä moralisoisin Kiaraa rasismista, vaan sen takia, että se on niin sivistymätön ihminen. Ja niin kuin sivistymättömät ihmiset tuppaa aina olemaan rasisteja. Jos sä slurraat aktiivisesti, se on merkki siitä, että sä oot todennäköisesti rasisti. Oli se back in the day se romaninainen junassa keissi, mikä niin kuin mun mielestä paljastaa semmoista niin kuin piilevää rasistista ennakkoa. Käsitystä. Mä en usko, että Kiara ajattelee olevansa rasisti. Ja niin kuin se on monen ihmisen dilemma, että monet ihmiset on rasistei, eikä tiedosta olevansa tai hyväksy olevansa rasistei. Mä uskon, että Kiara on rasisti ilman, että sillä on pahaa tarkoitusta taustalla. Se on aivan täysin mahdollista. Harvemmin ihmisillä on tarvetta puolustautua rasismiin vastaan, jos ne ei ole. Okei, sanotaanko näin, että mä sanon heille, että hyvä päivä jatkoa, mä halasin niitä ja mä sanon, että kaikki on hyvin. Ja ne, jotka sanoo, mitä tapahtuu, niin ne bodet, bännätkää kaikki, jotka sanoo, että mitä tapahtuu. Bännätkää kaikki, bännätkää. Mä oon ihan täysjärkinen ihminen. Mä tiedän. Mä haluan sanoa sille yhden asian. No niin. Sano vaan. Ei. Tuo oli tommonen elokuva moment, mutta mulla on vaan yksi asia sulle sanottavana ja sit intohimoinen suudelma ja sit sä silleen, oh my god, that was so fucking hot. Jotain, mitä tapahtui amerikkalaisessa draamassa tosi paljon. Ja kuten me tässä huomattiin, se ei oikeasti olekaan niin romanttista ja dramaattista ja hienoa,
Vaan silleen, mä sanon yhden asian sulle ja sitten tommonen kiusallinen pusu. Ja toinen jää edelleen miettimään, mitä sanottavaa sulla oli. Elämä ei ole elokuvaa. Mä ollaan vittu vibraattori. Ei musiikkia. Mä haluan sanoa sulle yhden asian. Eli sillä olikin oikeasti yksi asia, mutta sä vaan unohti sen. Meillä se tässä kämpässä lähtee runkaamaan tuonne vessaan, se ei ole mahdollista. Rakas, kun mä en oikeesti lähde runkaamaan. Niin, koska se ei ole mahdollista. Kuuntele, rakas, kun nämä ihmiset... Tässä tajuu, että tuo vitu 14 vei jonne, jotka silleen... Ja niin kuin tämmönen niin sanottu separivitsi tähän päälle kanssa, silleen niin kuin kierrä, mä odotan sulta enemmän. Niin kuin, mä odottaisin sulta enemmän, ellei mä olisi nähnyt tätä ennenkin, mutta niin kuin, jos minun tulkinta kierrasta, että kierrä on hyvä sydäminen ja hyvä tarkoittava ihminen pitää paikkansa, minkä mä uskon, että se pitää, niin kierrä oikeasti tarttisi vähän sivistystä omaan toimintaansa. Niin kuten sanoin viikko sitten, kierralle tekisi hirveän hyvää mennä kouluun. Se oppisi kommunikoimaan niin kuin aikuinen ihminen. Musta tuntuu, että mä niin kuin väitän, että se on suurin ongelma täällä taustalla, että kierralla ei ole minkäänlaista todellista semmoista ilmapiiriä ollut. Hänellä ei ole semmoista ilmapiiriä, hänellä ei ole semmoista piiriä ihmisiä ympärillä, jolta voisi poimia nimenomaan sen niin sanotun korrektin tavan, sivistyneen tavan käyttäytyy. Tämä oli hauskaa silloin, kun oltiin 12-vuotiaita. Nyt kun sä oot aikuinen ihminen kuitenkin, niin tämä on vaan lapsellista ja tosi epäkunnioittavaa. Tämä on syrjintää. Sä ilmennät tässä syrjintää, meidän syrjiviä käsityksiä, mistä oikeasti vammaiset ihmiset kärsii. Niin kuin jatkuva pilkanteko ja vähättely. Tätä edesauttaa sitä keskustelua. Niin mä en usko, että se tekee tätä pahalla. Mä en usko, että se ajattelee, että tässä on mitään muuta kuin, että se pari jutut on hauskoi. Mä en usko, että tässä on mitään muuta taustalla, mutta niin tämä on 100% syrjintää siitä huolimatta. Ei musiikkia. Toks kertaa kuolla. Mun melkein elvytettiin oikeesti, tietsä. Mä vedin bentsoja ihan kaikki. Mutta mua melkein elvytettiin. Eli jos sua on ihan elvytetty, mutta sä meinasit kuolla, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot nyt kuollut. Kaikkea vitu sekasi. Legit. No on se. Legit. Ei. Ei musiikkia. Älä katso toisi. Ei musiikkia. Ei musiikkia. Okei, Kiara, nyt pidä vittu turpas kiinni. Sä pyörän. Se oli elokuvaksi ihan ok. Turhan paljon musiikkia, mutta ihan ok. Ihan ok lyhyt elokuvaksi. Oh, jessos. Okei. Okay. Voisiko jengi vaan kuunnella liveissään NCS, niin ei tarvitsisi huolia. Niin kuin, mitä on NCS? Onko se joku salapoliisiryhmä? Vähän niin kuin CSI. Mä ajattelin, se on varmaan joku non-copyrighted sounds tai jotain oikeasti. Okei, sit Kiara on ollut vissiin vihainen tietokoneelle.